KJL Studio Ay. 2008. Projektisuunnitelma. Raudas Pekka. Fiktiivinen dokumenttielokuva ison vihan ajalta. Markku Mattila, Olavi Niskala, J.P. Mattila. KJL Studio. Aloitus. Suunnittelukokous on mukana. Raudaskosken suvun edustajat. Raudaskylän kyläyhdistys. Ylivieskan kaupungin edustus. KJL Studio esittelee elokuvasuunnitelman. Elokuvan toteutus. Tiedon keräys, Raudaskosken suku, maakuntaarkisto, muut lähteet. Voidaan tehdä koulujen oppilastyönä. Käsikirjoituksen suunnittelu kerätyn tiedon pohjalta. KJL Studion käsikirjoitusryhmä tekee. Käsikirjoitussuunnitelman pohjalta kirjoitetaan synopsis. Rahoitussuunnittelu synopsiksen perusteella. KJL Studio hakee rahoituksen elokuvalle. Kuvakäsikirjoitus synopsiksen perusteella. KJL Studion ryhmä tekee. Kuvaussuunnitelma kuvakäsikirjoituksen perusteella. Kuvauspaikat. Lavastus, puvustus, näyttelijät, muu henkökunta, kalusto. Kuvauksen suunnittelukokous. Mukana kaikki tarvittavat yhteistyötahot. Kuvauksen editoinnin toteutus. Elokuvan markkinointi. DVD-myynti, televisio. Markkinointi alkaa jo lavastusvaiheessa ja kuvausvaiheessa. KJL Studio. Elokuvasuunnitelma. Elokuva Raudaspekasta kertoo tarinan ison vihan ajalta. Tyylilaji on fiktiivinen dokumentti, esimerkiksi Hovimäki TV-sarja sama tyylilaji. Näytelty dokumentti, joka perustuu tiedossa oleviin faktoihin. Lavastuksessa ja puvustuksessa kieli tapakulttuurissa pyrimme autenttisuuteen. Elokuvassa tarvittavat rakennukset rakennetaan aidosti sen ajan tyylin mukaisesti. Tarvittaville rakennuksille, rekennelmille paikka voi olla sellainen, että siihen alueelle. Voi suunnitella vaikka teemapuiston, jota voidaan hyödyntää monessa eri. Tarkoituksessa. Rakennukset jäävät Raudaskylälle, voivat toimia esimerkiksi matkailunähtävyytenä. Elokuva työllistää koko projektin ajan useita kymmeniä henkilöitä. Ammattiharrastelijanäyttelijöitä. Lavastuksessa, puvustuksessa muut tarvittavat sidosryhmät. Elokuvan tarkoitus on tallentaa perimätietoa. 1. helmikuuta 2008. KJL Studio, J.P. Mattila, Markku Mattila, Olavi Niskala. Liite, suunnittelukokouksen asialista. KJL Studio. Suunnittelukokous Raudaskylän kruunu.opistolla. KJL Studion esittely. 1.2 elokuvasuunnitelman esittely. Keskustelu aiheesta. Projektin eteneminen. Mahdolliset päätökset. Kokouksen päätös. KJL Studio. 1. helmikuuta 2008. Markku Mattila, Olavi Niskala, J.P. Mattila.